Tuossa lähtiessä tuli vahvasti semmoinen ajatus, että seurakuntaan tulee haavoitettuja sieluja ja millä niitä lohdutetaan. Ja mä en tutkinut sanaa yhtään. Mä ajattelin, että täällä on niin kuin vetäjä, mutta sillä ei ole mitään väliä, vaikka ei ole, koska Jeesus on meidän keskellämme ja me yhdessä kokoonnutaan ja yhdellä on yhtä. Ja oli hyvä kuulla veljeltä näitä sisäisiä asioita ja murheita. Ja se on tosiaan hyvä, että jaetaan niitä asioita. Jokaisella on omat murheensa ja kukaan ei voi toisen ristiä kantaa. Siitä on semmoinen kertomus, kun mä oon kuullut sitä ristin, että no niin, oma risti oli huono, että mä en tätä omaa ristiäni halua. Sanoin Jeesukselle, että mä katson sieltä ristitarhasta toisen ristin ja se koetteli, että mikään ei sopinut niin. Mutta sitten kun se tuli oman ristinsä luokse, niin tää on sopiva, tää sopii mulle justiis. Ja sitä tietä ei kukaan muu voi kulkea kuin se, joka on saanut sen oman. Jeesus puhuu siitä, että jokainen ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Ja se on se oma tie, mitä kulkee tässä elämässä. Ja nyt tämä on tämmöinen varsin ylipapillinen asia, kuinka Jeesus kertoo, kuinka hän menee isän luokse. Ja sitä, että mitä tulee tapahtumaan, hän lähettää pyhän hengen, että no niin, odottakaa sitä. Ja tämä sopii silloinkin hyvin, koska nyt tällä hetkellä tuolla Israelissakin on sen vanhan liiton aikaan, kun olin ylimmäinen pappi kerran vuodessa, ja se on juuri näinä päivinä, itse asiassa taisi olla eilen, jos mä oikein ymmärsin, niin justiis tämä, että pappi menee niin kuin yli, siis tämä lehtimajan juhla, siis Raamattuhan puhuu siitä tuolla kolmannessa Mooseksen kirjassa, niin tämä ylimmäinen papillinen tämmöinen, että Jumala tulee lihaan Jeesuksena Kristuksena ja tulee täyttämään sen, että meillä on pääsy Jumalan luokse rukouksena ja sitten monena muuna anomisena. Ja vaikka me ei jaksetakaan rukoilla, niin kuin usein käykin, vaikka sanotaan, että olkaa aina rukouksissa. Se on niin kuin semmoinen sana, että olkaa aina. Mutta kuka jaksaa olla 24 tuntia rukouksessa? Siellä on se sana kuitenkin, että isä rukoilee meidän puolesta, henki rukoilee ja hän ei jätä meitä. Meidät on niin kätketty. Ja tämä Jeesuksen verenpesu, mikä on, niin se kulkee meidän mukanamme. Hän koko aika vihmoo meitä, missä tahansa me liikutaan. Ei me saastuta siinä, jos me mennään johonkin väärään paikkaan, missä olisi vaikka nyt saatanan palvoja tai mitä tahansa. Koska se Jeesuksen nimi on laitettu meihin. Ja me elämme siinä, ja hän ei kadota meittiä tässä asiassa. Ja nyt kun tässä Jeesus puhuu opetuslapsille, Johanneksen evankeliumi ei taida puhua siitä kirkastusvuoresta, tai mä en muista sitä, mutta Matteus ja Luukas ainakin puhuu siinä, kun se meni vuorelle opetuslasten kanssa, siinä oli Johannes, Pietari ja Jaakob. Ja ne oli siellä, en tiedä oliko ne edes rukouksessa, mutta siinä kun mainitaan kolme majaa, niin sehän on justiin tämä, kun kerran vuodessa ylipappi menee sinne temppeliin, niin se on varmaan ollut just niitä aikoja, koska maja aina valmistetaan näitä lehtimajoja, palmu tai mistä ne tekee sen, niin se vaan viittaa siihen, että on juuri ne päivät ja Jeesus kirkastetaan, hänen kasvonsa muuttuu tosi kirkkaaksi, vaatteensa. Ja sitten siinä ilmestyy kaksi muuta. On Elia ja Mooses. Ja ne puhuu sitten keskenänsä siinä Jeesuksen poismenemisestä, koska Jeesushan oli vielä lihassa. Hän eli tätä maallista elämää ja se hengessä jo käy katsomassa niitä asioita, mitä tulevia on. Koska Raamattuhan, tai Jumalahan ilmoittaa tulevia asioita ja menneitä. Ja henkensä kautta. Ja sitten nämä opetuslapset, ne harvat opetuslapset, mitkä oli siinä, näki sen tilanteen ja kokivat sen tilanteen ja huomasi, että noin,
Tässä on torilla suuret kysymykset, kun näytti sen kuninkaallisen ja pappeudellisen viran, mikä on tällä Jeesuksella. Ja sitten noin loppujen lopuksi lähti tulemaan pois sieltä kirkastusvuorelta ja Jeesus mainitti, että älkää puhuko ennemmin, kun hän on niin kuin ristillä kärsinyttä ja sitten kuolemansa jälkeen kertokaa vasta, mutta kyllä ne vähän lipsauttaa äitilleensä siinä asiasta, että kun siellä mainitaan, että hänen, oliko se Pietarin äiti, niin kävi sanoa, että sillä oli kaksi veljestä, niin että saisi niin kuin Jeesuksen oikealla tai vasemmalla puolella, että anna heitille lupa, että meidän pojaa pääsi sinne. Totta kai äitin rakkaus poikki ja tiesi, että nyt on niin korkeita ja suuria asioita, että Jumalan poika on tullut tänne, että nyt on hyvin läheinen asia. Niin Jeesus sanoi, että ei hänellä ole sitä valtaa antaa, että se on Jumalan kädessä, mutta kuitenkin antaa sen ymmärtää se malja, mikä on, että ne joutuu kärsiin. Ja nähtävästi siinä oli tai näistä apostoleista osa niin kuin sai marttyyrikuoleman. Ja tämä on peruskysymys justiis tämä lohdutus. 26 ja mutta lohduttaja, pyhä henki, jonka isä lähettää minun nimeeni. Hän opettaa teille kaikki ja muistuttaa teille kaikki, mitä minä teille sanonut olen. Eli Jeesuksen sanat on meille lohdutus. Oli mitä tahansa vaikeuksia, mitä olisi. Jeesus sanoo sen joko sanansa kautta tai henkensä kautta tai profetian kautta tai ilmestyksen kautta, millä tahansa. Kun Jumala antaa sen sanansa, niin se on meille lohdutus. No, vapaa sana, kellä on mitään mielestä. Niin, just hyvä, että sanoit. Hyvä.